Terve kaikille! Nyt ollaan semmoisessa vaiheessa, anteeksi kun lakittanut täällä käyttänyt tästä kuvasta vaan minun puhelusta, tai puhe, ja se sitten minä, miten tässä saisi elikkä mä en tuu enää kuvaamaan teille tälle kanavalle videoita, vaan videot siirretään, siis kaikki videot siirretään tuonne, tai ei voi olla, että niitä ei edes siirretä, vaan alkaa ihan alusta kaikki videot, niin semmoselle kanavalle, tai semmosen tyypin kanssa alan tekemään, jonka nimi on Child of Minecraft. Sellaisen henkilön kanssa mä alan tekemään tästä lähtien videoita. Joten, eli mä laitan tuohon alapuolelle, laitan sen linkin, josta pääsee sen kanavalle. Ja me tulee niinku mahdollisimman useasti, että mullekin alkaa tulee ensi viikosta lähtien joka päivä niitä videoita. Mutta enimmäkseen me tulee niitä videoita sitten niinku kaksin pelillä, joo, mitä mä taas sönkötän, joo, kaksin pelinä, mutta jos ei oo aikaa, niin silleen kaksin peliä pelata sit, jos ei oo niinku, jos on eri aikoihin koulut sun muuta, niin mä pelaan sit yksin peliä sitten aina välillä. Mutta enemmän me pelataan sitten kaksin peliä, se meidän peli, mitä me pelataan, on yleensä Minecraft. Joo. Eli kiitoksia teille kaikille. Videot jatkuu sitten sillä toisella kanavalla. Ja menkää vaan subscribea, eli tilaamaan kaikki videot. Ei videot, se kanava. Ja tekemään sitten. Me tulee mahdollisimman pian sitä videoa, että viimeistään viikonloppuna sitä videota sinne on tulossa. Että saa nyt nähdä. Että mahdollisimman nopeasti meille tulee sitä videota ja viimeistään perjantaina tulee meille videota. Se on varmaa. Joo, kiitoksia ja mä en kuittaa ja se on moro.